Hyvä oli, Andreas. Älä hätäile niin paljon, ota rauha, sulla on aikaa ja tilaa siinä. Hyvä Jussi. Mikä? Sivset rajalta. Pistäkää 2 tai 3 muuriin. Yeah.
Alas, alas. Andras perkele, tehdään nyt maaleja, saatana! En maksa kalja velkaa, jos ei tule lisää maaleja. Nätti olisi ollut, mutta ensi kerran sitten. Maali vaan ois. Hyvä oli! Lisää vaan tollas, ei ne voi tehdä mitään tommoista.